tosi toimintavarma, että ei mulla ole mitään ongelmia ollut tuon laitteen kanssa nyt 3 vuoteen. Ja tosiaan täällä niin se on meille ihan äärimmäisen tärkeä, niin ilman muuta suosittelisin. Me ollaan tällä hetkellä Houtskarissa. Niin tämä saari on Fiskö ja ollaan oikeastaan täällä ihan Turun saaristo, ulkosaaristossa. Ja teen työkseni ihan tuommoista niin kuin teknologiahommaa ja sen takia tämä paikka, missä me nyt ollaan, niin on meille tosi tärkeä. Et saa sitten viikonloppuisin rentoutua ja pääsee pois siitä arjen tekemisestä. Niin mä just laskin, että me viime vuonna käytiin ehkä ja oltiin täällä sinne 150 päivää. Takka tietysti on ollut alusta lähtien ja sitten sen lisäksi on tietysti ollut tämmöisiä pienempiä siirrettäviä valopetrolilämmittimiä. Mutta haaste siinä oli just silloin alkuun, että talvellakin kun käytiin, niin tosiaan saattoi periaatteessa olla -5 astetta sisällä lämmintä, että kun täällä ei ole sähköä olemassa. Se on tosiaan polttoaineella toimiva lämmitin. Eli se mitä mä joudun tekemään tietysti reijän tuohon seinään, eli siitä menee ne pakokaasut menee siitä ulos. Se on todella mukava käyttää. Sitten kun siinä on se kaukokäyttölaite, niin se on äärimmäisen kätevä. Mä saan sen tosiaan joko tuota päälle. Ja sen lisäksi kaukokäyttölaitteessa on vielä semmoiset releet, eli mä pystyn laittamaan valot päälle tänne, kun me tullaan esimerkiksi pimeäseen aikaan. Niin se on myös iso etu. Se on helppo asentaa. Siinä on hyvät ohjeet ja niin poispäin. Se on kyllä tosi helppo asentaa. No mulla meni siinä asentamisessa ehkä semmoinen 30 minuuttia. Et suurin homma oli saada se reikä tuohon paksuun keloon. Siinä oli isoin työ, että se kaikki muu oli kyllä tosi helppoa. Ja mulla on pelkästään positiivista sanottavaa. Et meille ainakin se on niinku todella tärkeää. Juuri niin, että me saadaan sitten lämmöt päälle täällä jo etukäteen. Niin. Ja se on kyllä ollut todella rahansa arvoinen laite.